usually normal people or most of the people coming to train twice, three, four times a week and going home. And it's like going to swimming every morning or like playing golf or other hobbies. Tavallisesti harrastaja tulee harjoittelemaan pari kolme kertaa viikossa, tulee treeneen, treenaa, lähtee pois. Ja niin kuin kävisi pelaamassa golfia tai uimassa tai tekemässä näitä muita harrastuksia. Sometimes out of many, many students. And then it's become his way of life. Ja silloin siitä tulee hänen elämäntapansa. Sometimes some students thinks what the difference between swimming every morning, playing golf or going to a gymnasium and training budo, training karate or whatever. Joskus jotkut oppilaat alkaa ihmetellä, että mikä ero on siinä, että käydään vaikka uimassa joka aamu, golfaamassa tai tekemässä jotain muuta tämmöistä. Mikä on ero näitten ja sitten tämmöisen taistelulajin harrastuksen, budon harrastuksen välillä? In most of the cases, the average, the ordinary man, he still fears or doing his training as a as an amateur. Useimmissa tapauksissa tämmöinen lajin harrastaja tekee sitä lajiaan kuitenkin vaan sillä mielellä, että on niin kuin amatööri. And then again, some people who are not professional, who are not full-time training or teaching budo, he also fears that what he is doing is not just a hobby, is a way of life. Ja jotkut lajin parissa olijat tuntevat, vaikka he eivät olisi mitään ammattilaisia, ammattiopettajia tai ammattiharjoittelijoita, he tuntevat, että se heidän tekemisensä on tosiaan elämäntapa, eikä vaan harrastus. And I don't know what you feel inside, if you know or you feel what you're doing is a way of life, or you're doing it as a physical education, to be fit, not to be fat, or whatever. Jotkut meistä on harrastanut vasta lyhyen aikaa, jotkut on harrastanut jo pitkään, ja ei pysty niinku tietämään, että mitä teidän, minkälaisia tunteita, ajatuksia teidän sisimmässänne liikkuu. Teettekö sitä niinku ainoastaan liikuntana, pysyäksenne kunnossa, estääksenne itseänne tulemasta lihavaksi, vai onko se teille elämäntapa? It's a big difference between budo and sport. Budon ja urheilun välillä on suuri ero. It's a big difference to be a martial artist and to train to fight. On suuri ero siinä, onko taistelulajien harrastaja tai tämmöinen martial artist, se englantinen, suomeksi on vähän vaikea kääntää sitä termiä, jolla sopivaa. Vai tämmöinen self-defense. Tai itsepuolustuksen harrastaja tai sitten tämmöinen ainoastaan niin kuin taistelija, tappelija. It's all connected, but it's not the same. Ne on yhteydessä hyvin paljon toisiinsa, mutta se ei ole aivan sama. Yesterday I put the door on the wall and I said this is the main thing we want to talk today. And we said karate do, the way of empty hand, and we explained kara is emptiness, is the hand or is the tool or is the physical side of what we do, the technique, the tools we're using, if it's our body or some weapons, and the door, the philosophy, is the way. Yesterday I was talking with one of the people here. You try to think why the way
knights fight with their sword? Why is not important? Why samurai sword is so important? Why the way that I don't know, Attila the Hun fight with his bare hand? No one knows what exactly which techniques he used, but the empty-handed techniques of Okinawa is very, very interesting, and all over the world, Africa, Europe, the States, of course, the Oriental countries, wherever you go, you will find a dojo. So why this is existing and non-Oriental martial ways have disappeared? Eilen kirjoitettiin sinne taululle se sana karate do, ja puhuttiin siitä, että tänään puhutaan enemmän siitä doosta. Se kara tarkoitti sitä tyhjää, te tarkoitti kaikkia niitä tekniikoita, aseita, mitä käytetään, ja do tarkoittaa sitten sitä filosofiaa, millä yhdistetään nämä kaksi. Ja Euroopassakin, eilen oli puhetta joku harrastajien kanssa tästä, Euroopassakin on ollut paljon näitä taistelulajeja, ritarit on harjoitellut miekoilla, Japanissa on kanssa käytetty miekkoja, Attila Hunni kanssa käytti jotain tekniikoita, taisteli kenties paljaan käsin. Nämä tekniikat ei ole enää niin kuin tallella, kukaan ei tarkkaan enää tiedä, minkälaisia tekniikoita käytettiin. Mutta kuitenkin on näitä itämaisia taistelulajeja, niin kuin karate, jotka on levinnyt erittäin paljon länsimaihin. Kaikkialla, minne menettiin, löytyy aina dojo, missä harjoitellaan. Mistä tämä johtuu, että länsimaisia lajeja ei ole enää jäljellä, näitä itämaisia on. You think you can give a reasoning why the oriental way of fighting is existing and the western way of fighting is disappeared? Keksittekö syytä siihen, että miksi nämä itämaiset taistelulajit on edelleen olemassa, mutta länsimaiset on kadonnut? In the Orient, that they are organized way of training. They are Gihon and so on. It's organized. And why? It's easier to teach. Who said so? You know what the Turk did with their bare hands? But if it's organized, it can be survived easier. Why? I think. Yeah, okay, it's organized, but why? Why this is organized and this is not organized? Well, maybe it has to do something with their religion and their way of developing themselves through physical... It has to do something with culture. But it came to be a culture or part of the culture for some reasons. Try to think why this has disappeared totally and this one is still existing and alive. What can be the reason? Eli sillä on jotain yhteyttä varmasti ollut kulttuurin kanssa, mutta miettikää, että miksi tosiaan niin nämä on jäljellä olemassa nyt, mutta nämä toiset ei ole enää. Maybe. We don't know. The first person on the earth, he already started to fight. And in the beginning it was no tools, so he fighted with his bare hand. And immediately, when someone gave him a stick, no more hand, it's a stick. And then got a sword, then it's no more stick. Then got a gun, then no more sword. And today, you can sit a very fat, unfit soldier somewhere and press a button of a computer program and destroy the world. He's not seeing anymore eye to eye another soldier. He should not be physically fit. He's sitting underground somewhere, boom, and no more world. Länsimaissa näiden taitojen ainoana tarkoituksena oli niin kuin voittaa se vastustaja. Ensin taisteltiin paljaan käsin, sitten joku keksi käyttää keppiä, ruvettiin käyttää sitä, sitten siirryttiin miekkoihin, kepit katosi. Miekasta siirryttiin tuliaseisiin, jolloin taas miekat katosi. Ja nyt tällä hetkellä joku lihava, huonossa kunnossa oleva sotilas voi istua jossakin ja näpelöidä tietokonetta, painaa nappia ja tuhota maailman. So, in the split second, when the Western person had a choice to lift up his standard of
fighting abilities from bare hand to a sword, from sword to the first gun, from the first gun to a machine gun, from a machine gun to a little rockets or whatever, then he not used anymore that thing because there's only one reason of fighting. I've got more sophisticated way. It's not important anymore. In the Orient, the fight, yeah. Länsimaissa, koska oli tämä yksi ainoa tarkoitus vaan taisteluun, niin aina unohdettiin se vanha tapa tehdä sitä taistelua. Kun paljastekäsistä siirryttiin miekkaan, niin ne tekniikat jäi. Miekasta siirryttiin tuliaseisiin, tuliaseista johonkin rakettiin. Aina ne vanhat tekniikat jäivät pois käytöstä. The Orient. It's a word called Jitsu, and it's become Do. Jitsu means technique. Jiu-Jitsu, Ken-Jitsu, Aiki-Jitsu, many Jitsus. It means technique. And one day when the wars are over and it's become a more peaceful time, they changed it to Do. So the fighting stopped to be the ultimate aim, and through the fighting become a tool to achieve targets of personal development, personality development. Itämaissa on oli sana jitsu, joka tarkoittaa tekniikkaa, oli niinku aikijitsu, kenjitsu, kyujitsu. Ja tästä jitsusta, tekniikasta, kehittyi tämä Do. Eli siinä vaiheessa, kun tuli rauhan aika, niin tämä jitsu muutettiin Doksi, jolloin ei ollut enää ainoana tarkoituksena ei ollut enää voittaa vastustaja, vaan Dosta tuli keino kehittää itseään, omaa persoonallisuuttaan, yleensä niin kuin itsensä kehittämistä. So the Oriental people believed and changed the fighting system into a cultural tool to educate anyone. And this is the only reason that martial arts still existing, because it's a tool to educate human beings. When is a big movement in the world, also in karate, it's in judo. Judo is not anymore a martial art, it's an Olympic game. And many people also in the karate world, they're pushing karate toward Olympic games. They're working hard and changing rules, and they want it to become an Olympic game. And the second that it will become an Olympic game, that kind of karate will lose its existence as martial art. No, I don't think so. Don't tie it. Judo is Olympic game, and certain people are also pushing it, so it becomes sport. Eli itämaiset ihmiset teki näistä lajeista näitä doita, näitä. You all have to remember that any style of martial art, and karate do included, all styles, all systems, the fighting in it, or the self-defense, is not the ultimate aim. Now, self-defense is a very big word. It's can, in the very basic level, for very beginners, it really can mean that you're going out and they not rape you and they not hit you and they not push you. That's only in the very beginner's level. Later, when you talk about self-defense, this means that you can defend yourself against all bad vibes of life. So a total self-defense, not only if I hit you, but what is your profession, what you doing at home, how you lead your life, how you keeping yourself healthy, happy and in good condition. This is self-defense. Karatessa, kaikissa tyylisuunnissa ja muissa näissä taistelulajeissa niin on mukana myös tämä itsepuolustus,
taisteluosa ja itsepuolustus sinällään niin on aika laaja käsite. Tietysti se tarkoittaa sitä, että pystytään niin kuin hyökkäystilanteessa estämään esimerkiksi raiskaus tai pahoinpitely tai joku tämmöinen. Se tarkoittaa myös paljon muuta. Se tarkoittaa myös sitä, että pystytään niin kuin elämässä hallitsemaan näitä tämmöisiä huonoja asioita työssä, perhe-elämässä, kaikkialla täällä. Okay, here we come to the door. The door is the philosophy behind the technique. It's the way to achieve that the fighting art become a tool to achieve personality development. Ja tässä siirrytään tähän do-käsitteeseen. Doosta, kun esimerkiksi karate on do, eli tie, niin silloin se on työväline, jota käytetään tähän persoonallisuuden kehittämiseen jokapäiväisessä elämässä. Yesterday we said, I asked you to think why people say, or why a master saying that the do, karate do, or any other do is a way of life. What do you think? What is it? How you can say in fighting that this is my way of life. You thought about? Eilen oli puhetta siitä, että kuinka jotkut vanhat mestarit sanoivat, että karate on elämäntapa. Ja oli kysymys siitä, eilen kysyttiin, että miksi nämä mestarit pysty sanomaan näin. Miksi tämmöinen taistelu voi olla elämäntapa? You thought about? Ajattelitteko asiaa eilen? Everybody has been concentrating on the training. But if you train, you must concentrate. If you want to train, you must learn how to concentrate on something. So that's one way of trying to get better. If you learn how to concentrate on training, you can learn how to concentrate on studying or something like that. Eli jos opitaan harjoittelussa keskittymään hyvin, niin samalla kehitetään sitten taito, että pystytään esimerkiksi opiskelussa keskittymään ja muualla elämässä. Anyone can tell me what is way of life? Voiko joku kertoa, että mitä on elämän tapa, mitä se tarkoittaa? You can leave many ways. Actually, one question popped in my mind, and that's it. That what's the meaning of technique? If it's door. It's a tool for developing ourselves for, well, better people. So what's the meaning of technique? Well, you mean the fighting technique? For example, that. Okay. To anything you're doing in your training, let's concentrate in karate though, because we are karate people. Anything we're doing in training, it's got a reason and it's got a value. Now, only if we are non-thinking people, we not want to know why we're doing what we're doing. Now from the very beginning, it's a reason that we teach technique. Now the techniques itself, of course, this is without question, and this is the easy side, got a value of self-defense, the most ordinary self-defense. He hit you, you know how to block and counter-attack. Eli kysymys oli siitä, että mitä tarkoittaa tekniikka? Ja aivan alusta asti kaikki mitä tehdään tuolla harjoituksissa, niin sillä on oma arvonsa, on syy, minkä takia niitä asioita tehdään. Ja alussa, kun tehdään niitä tekniikoita, niin tietysti sillä tekniikalla on se itsepuolustusarvo. Sitä voidaan käyttää siihen itsepuolustukseen. Okay, let's go through some training aspects and try to explain. Then we'll see the whole together, maybe we'll have a better view. Käydään läpi joitakin näkökohtia tähän harjoitteluun ja
katsotaan, että saadaanko ne pysymään kasassa ja saamaan siitä kokonaisuus. Karate do or any martial art is like a big puzzle. Puzzle. It's a game, taking pieces from picture and you put it together. Karate do, niin kuin muutkin taistelulajit, on niin kuin iso, niin kuin on tämmöinen palapeli, koostuu monista eri paloista. And without development, ranking or years of training, you take one part, another part, slowly, slowly you get most of the parts of the game. Ja harjoittelemalla pikkuhiljaa eri asioita, niin saadaan vähitellen kaikki nämä eri palat, taikka useimmat palat kasaan. And many years later, you'll get most of the part and you start to see a full picture. Ja monen vuoden päästä saadaan useimmat palat ja aletaan nähdä se kuva, mikä siitä syntyy. In the earlier stages you've got one piece and you think this is the whole. Alussa meillä on vain yksi, kaksi palaa ja luullaan, että se on niinku se kokonaisuus. Okay, a beginner starts to train basic kihon. Start to punch and kick and block and the stances and starts to move. And then a one-time attack, Ippon Kumite, and various stages of Ippon Kumite. Kata, of course, the very first stage is the basic movements of every style of karate. Alussa aloittelija aloittaa kihonilla, harjoittelee niitä lyöntejä, potkuja, torjuntoja, liikkumista, asentoja. Myöhemmin siirrytään Ippon Kumiteen yhden askeleen harjoitteluun ja siihen sen erilaisiin muotoihin. Mutta se alku on aina se perustekniikka. When you're very beginner, the teacher teaches you the basic techniques. Aivan aloittelijoille opettaja opettaa perustekniikka. And teaches you also how to behave yourself in a dojo. Ja opettaa myös kuinka dojolla pitää käyttäytyä. Learn how to act during the teaching process. Opitaan kuinka toimitaan harjoituksen opetustilanteen aikana. And your first duty is except to know the rules of the place is to do the most correct way the basic techniques you learned. Ja aloittelijan tehtävänä on hyväksyä, oppia nämä paikan säännöt, harjoittelupaikan säännöt. Oppia mahdollisimman hyvin nämä perustekniikat, mitä tehdään. Okay. What the importance you think? Why is so important when you punch to do this, or to do this? Why is so important to do it a specific way? And when you're doing this, they say, ah, mistake. When you do this, they say, mistake. When you do this, they say, no, this way. Why is so important? Miksi on niin tärkeää tehdä nämä tekniikat sillä tietyllä tavalla? Esimerkiksi tämä, että kyynärpää tulee sieltä kyljestä, eikä kyynärpää auki yhdessä. Miksi on niin tärkeää tehdä just tällä tavalla? Effectiveness. The first thing, if you can't do the perfect way the movement, you losing percentage from the 100%. Little mistake, you lost a bit. Big mistake, maybe it's totally non-effective. This is the first thing. Jos ei pysty tekemään täysin puhtaasti sitä tekniikkaa, niin menettää niin kuin siitä 100% osan. Joko pienen osan tai jos virhe on suuri, niin menettää paljon. Ja saat olla lainkaan tehokas silloin se tekniikka. It's a great saying about technique in martial arts, specifically in Karate Do, that they saying, all you do 100% or what you do is totally wasteless. Taistelulajeissa on sanonta, varsinkin karatessa, että kaikki mitä teette 100%, tai jos et tee, niin se on aivan turhaa. You think, why is it? Why 95% is no good?
Miksi 95% ei ole? Why only 100%? Ei ole riittävä. Miksi 100% pitää olla? Vaan melkein. Okay. I hit. Big mistake or little mistake? Iso vai pieni virhe? Big mistake. Okay, I want to hit him. What is the biggest mistake? This one or the previous one? Kumpi on suurempi virhe? Big mistakes. We both don't know this. So, this is only 95%. Tämä on 95%. What you doing there is here. Big mistake and mistake, little mistake. Iso ja pieni virhe. I hit. Or this. Or this. It's any difference between all of them? Oliko näiden kolmen viimeisimmän välillä sitä eroa? He's still alive. This. He's still alive. So it doesn't matter actually if my mistake is only 10% good or 99% good. Both of them doesn't hurt. Ei ole niinku väliä, että onko se virhe vaan, tai onko se tekniikka vaan 10% arvoinen vai 95% arvoinen, koska se ei kuitenkaan toimi. If I've got a gun and I shoot, and you can hear, you know, it's making a red stripe on your ear. Or I need to shoot and I couldn't take it out. It's making any difference? Eli jos otetaan ase ja ammutaan ja se luoti menee aivan tästä korvan vierestä, että jää punainen vana tuohon korvaan. Taikka sitten, että jos ase vedetään eikä sitä saada ulos kotelosta. Onko sillä loppujen lopuksi väliä? It's making any difference? Yeah, there is big difference. It depends on situation. Sometimes it might be enough if you shoot and it's almost, but if you even don't get your gun, okay, your opponent might think, all right, that guy couldn't take his gun. Okay. But at least he tried to shoot me. That might be enough sometimes. It doesn't change nothing. I've been situation during my life that or I shoot or I've been killed. And it doesn't make a single, because if you take out a gun, it's not to warn him, it's not to make him scared, it's to stop him. Otherwise you don't take out of your gun. You're a serious person, don't play with it. If you need to shoot, it's only death and life. Now if you take out and you missed it in a split centimeter, or you totally missed it, it doesn't matter, because you will be die. Mm-hmm. Well, it doesn't matter anymore. For example, in a situation, somebody tries to rob me on street. He has a knife, and I take a gun and shoot, and it almost hits. Well, I think it's enough for him. In that case, it's possible. Yeah. But this is not death and life situation. It's yeah, only it's not, if you yeah. give your wallet or not. Yes, that's true. That's the only that's why I said situation yeah. when a terrorist holding a grenade, taking out, and is going to throw it in the center of 100 children. He's here. Now, if you shoot, he's falling down, nothing happened. If you miss, only that he will throw it. So you can't miss. You can't say, almost I shoot it. Yeah, that's true. Eli on kysymys tämmöisestä elämä- ja kuoleman tilanteesta. Hän on itse ollut tilanteessa, jossa on ollut pakko valita, että ampuako vai ammutaanko hänet itsensä. Eli jos on tämmöinen tilanne vaikka, että on terroristi, jolla on käsikranaatti ja hän aikoo heittää sen 100 lapsen joukkoon. Ja teidän pitää siinä valita, että ammutteko hänet vai ammutteko muutaman millimetrin ohi. Sillä on iso merkitys sillä tilanteella. Jos te ammutte vaan sen pari millimetriä ohi, niin hän silti heittää sen granaatin. Okay, so when we practice in basics, 100% or nothing, the good sensei will not leave you until you're not doing what you're doing
1000%, not 100%, 1000%. Even if you wake you up in the middle of the night and you like this, you can't do basics with mistakes. You can do it only at the right way. Eli perustekniikkaa tehdessä niin on suuri merkitys sillä, että tehdään koko ajan 100%. Ja hyvä sensei saa teidät tekemään ei 100, vaan 1000%. Vaikka herätettäisiin keskellä yötä kesken unien, niin silti pystyy tekemään täydellistä hyvää tekniikkaa. Okay. Someone who did training so seriously and dedicatedly and at the right place with the right attitude toward training, it's no question that with that kind of training, with that kind of education, if you go to the school to work or whatever, you will not be able to do something what's not 100%. Elikkä jos joku harjoittelee tällä tavalla koko ajan sillä 100%, niin on aivan varma, että hän esimerkiksi koulussa opiskellessaan myös käyttää sitä 100%, ei ole itse tyytyväinen siihen, että tekee vaan osalla omasta tehokkuudesta. Then it's come the time of the kata. First kata, second, third. Doesn't matter which style, the basic kata, simple one, later a bit more difficult one and so on. What do we want from kata? Sitten on kataharjoittelun aika, ensin peruskatoja, ensimmäinen kata, toinen kata, myöhemmin vaikeampia katoja. Mikä on kataharjoittelun tarkoitus? What do we want from kata? Mitä halutaan katalta? Mitä siitä saadaan? Concentration. Yeah? Concentration. Concentration. Keskittymistä, mitä muuta? What else? Power. Power. Voima. What else? Speed. Speed. Nopeutta. Reaction. Reaction. Reaktioita. Timing, of course. Ajoitus. Every single kata in every single system got a specific timing. Jokaisella katalla, missä tahansa tyylissä, on oma tietty ajoituksensa. Quick movement, slow movement, medium speed, very strong and quick, very strong and slow, very soft movement, breathe in, breathe out. Everything got his time, his space and his way of exhibition. Kaikissa katoissa on niitä erilaisia tekniikoita, nopeita, hitaita, keskivauhtisia, vahvoja tekniikoita, nopeita vahvoja, hengitetään sisään, hengitetään ulos. Kaikilla näillä eri tekniikan tekotavoilla on oma ajoituksensa, oma tilansa, oma tarkoituksensa siinä katassa. Kata based on the 100% kihon. If your kihon is not so good, you cannot do very good kata. Kata perustuu tähän 100%:iseen perustekniikkaan. Jos perustekniikka ei ole niin hyvää, silloin katakaan ei voi olla hyvä. But it's a higher development stage, higher level of development. Mutta on tämmöinen korkeampi kehittymisen taso, the pre-arranged situation that you can't give your thought. It's pre-arranged, you know, first step, second step, you can't give an interpretation. It's you being given to do in the most correct and the ultimate way. On annettu valmiiksi tämä reaktiomalli, mitä tehdään. Kun on tämmöinen ennalta määrätty tekniikka, niin tämä on niin kuin it's a total, it's a
tämmöinen äärimmäinen. Who knows how to say ultimate way of exhibition? Se on niinku se tekniikan esittämisen täydellisin, muoto. Tekniikan esittämisen. Käännä lause kerrallaan, sieltä katoa ajatus, jos se on kokonaisuus. Try to translate one sentence. Keep a slow pace. Then, when we know what is to do a good kata, how to do correct kihon, then how to use my leg this way or to hit other way. I've been taught and I had to keep that line. Kata, it's not my design. It's prearranged. But when we're fighting, it's all my thoughts coming through. Perustekniikassa ja katassa on ennalta määrätty, miten tehdään, mitä jalkaa nostaa milläkin tavalla ja potkaisee. Mutta ottelussa ei ole mitään niin kuin määrättyä, vaan se kaikki tulee teistä itsestänne, mitä tekniikoita tehdään milläkin tavalla. Now, you become, if you become more and more sophisticated, more and more quick thinking, more and more sensitive, what's going on, more and more able to feel what is the real situation, your reaction becomes more and more according to what is going on now. Ja kun kehitätte enemmän omia tekniikoitanne, omaa reaktiokykyänne ja omaa ottelusilmäinen, niin silloin pikkuhiljaa pystytte paremmin ja paremmin mukautumaan siihen toisen tekemään tekniikkaa, aina siihen tilanteeseen. And if you can surprise the other person with a strange way of connecting two techniques or a very personal way of doing something, then you took the that fight, then you've got it in your pocket. Ja jos pystytte yllättämään vastustajanne esimerkiksi yhdistämällä kaksi eri tekniikkaa uudella tavalla tai liikkumalla odottamattomalla tavalla, niin silloin te pystytte niin kuin viemään sen ottelun itsellenne. And like everything in life, also the fight is give and take. Ja niin kuin kaikki elämässä, jos ottelussa otetaan ja annetaan. Not always you run forward and smashing. Sometimes you have to move back, sometimes you have to sidestep, sometimes you're moving one way or another way. Ei aina hyökätä suoraan päin ja juosten tehdään niitä tekniikoita. Joskus on aika väistää sivulle, väistää taakse, aika tehdä jotain muuta. And greater strategics you become, greater fighter you will be. Ja mitä suurempia strategikkoja teistä tulee, sitä parempia taistelijoita teistä tulee. Okay, that's about training. This is the way we train. Tämä on se tapa, miten harjoitellaan. Now, we said in the beginning the Do is a philosophy in the philosophics of martial art, Karate Do, and that what we're doing is a way of life. Now, more than this, I say to my students that Karate Do is not only a way of life, but more than this is an art of life. This is art of life. Alussa sanottiin, että karate do on elämän tapa. Ja hän sanoi oppilaalle, että karate do on enemmän kuin elämän tapa. Se on tämmöinen elämän taide. Some people going to work all their life. 7:30 in the morning wake up, going to work, 5 o'clock back home, eat, TV, sleep. 7:30 going to work, 5 o'clock back home, eat, TV, go to sleep. Ja
jotkut ihmiset elää tämmöistä hyvin järjestäytynyttä elämää. No, menevät töihin 7:30, työskentelevät 5:00 asti, palaavat kotiin, syövät, katsovat telkkaria, menevät nukkumaan seuraavana aamuna taas 7:30 töihin ja 5:00 kotiin. If you're not taking in your hand the strategies of your life, and you're not doing the greatest maneuvers in your life, according to your ability, according to your place, according to what you are, then you're missing the whole story. And maybe when you will be 75 years old, you will sit home under the blanket and you say, ah, what I had in my life. 7:30 in the morning I went to work, at 5 o'clock I came home, I saw TV and I went to sleep. Ja jos te ette itse käytä sitä elämän strategiaa, itse niin kun päätä siitä, mitä te teitte elämällänne, niin sitten voitte 70-vuotiaana istua kotona peiton alla ja miettiä, mitä teinkään elämällä, 7:30 töihin ja 5:00 kotiin. If we understand that what we're doing in daily training is supposed to gear us up toward life, everything is going in the dojo, it's like a laboratory of life. If you understand that what the training is, jos ymmärretään, että harjoittelu varustaa teitä niin kuin elämää varten. If you gear yourself up in training to your life, then everything you will do, it's your training because you want to be better in life. Eli harjoittelu on niin kuin varustautumista elämää varten. Ja jos tämä tiedetään, niin silloin pystyy niin kuin käyttämään tätä hyväkseen ja harjoittelemalla parantaa sitä teidän omaa elämää. When you train with your soul, with your mind, with your physics. Kun harjoittelette, niin harjoitelkaa sielullanne, elämällänne, fysiikallanne. And try to see what is the straight connection in what's going on in that laboratory of life in the dojo, and how to use that laboratory to in your daily life. Ja koettakaa löytää se yhteys, mitä tapahtuu dojolla, elämän laboratoriolla ja jokapäiväisessä elämässä. Okay, I would like to give you a few very typical and very earthy examples of how life come into the dojo. One of them is how the dojo can fit into various aspects of life. Ja haluan antaa joitakin hyvin maanläheisiä esimerkkejä siitä, miten elämä tulee dojolle, tai miten tämä dojon harjoittelu siirtyy tänne ulkopuolelle. Okay, I don't know how it's in Finland, but the senseis can explain or the black belts who are teaching can tell me if it's the common student in my country, in Israel, and other places I'm teaching. Sometimes very cold, it's no good training. Very hot, it's no good training. After a hard day work, it's difficult to come, and if we are on holiday, definitely not the time to come. Israelissa ja muissa paikoissa, missä hän opettaa, tavallinen opiskelija, tavallinen harrastaja, jos on oikein kuuma, harjoittelu ei oikein suju, jos on oikein kylmä, harjoittelu oikein suju, jos käydään ensin töissä puoli päivää, sen jälkeen harjoittelu oikein suju, ja ennen kaikkea jos ollaan lomalla, niin harjoittelu ei suju. So it's a question of motivation, I think. It's to understand what you're doing now. If you not coming, it's a clear sign that you really don't know what you're doing. So you, okay, if
if I'm only coming to sweat and to for push-ups, so this is okay. I really do it. There's no reason that I really go. I have thought a lot about that thing lately, and I think there is a lot of other nice hobbies also, what I like to do, but I don't have time to do. So I have to make decisions, leave something out, and continue training. Okay. And when I'm 70, I think, oh shit, I have trained only karate. 7:30, 5 o'clock, so on. Now, if your way of life is karate or music or painting or whatever, it doesn't matter what, it's okay. It's not a one-way ticket. Only this and all the others are stupid, wasteless people. No, but usually those people who are not, who are, cannot take it seriously and cannot see it deeply, the same people cannot see deeply music and all other hobbies or their way of life. Elikkä, te voitte harjoitella tätä karatedoota elämäntienä. Tai sitten voi olla esimerkiksi maalaaminen, musiikki. Kaikki nämä on erittäin hyviä elämäntapoja. Mutta jos te ette ole niin kuin jos te ette suhtaudu vakavissanne tähän elämäntapaan, että mikä tahansa se sitten onkaan, niin silloin todennäköisesti on niin, että te ette pysty niin kuin suhtautumaan vakavasti myös näihin muihin, että pysty vakavissanne tekemään musiikkia, maalaamaan, mitä tahansa. In the very beginning, usually the sensei force you to come in time, don't miss classes. I don't know how it's here, if you're late, you sit, says I'm not training or things like this. It's a certain kind of behavior and it's been forced in the beginning. Later, it's become, you can't think other way that you can late or you can not to come or something. But this is a lesson, because if you go for something, don't make one step and sit down and three steps back and then start here and then stop it and start there and stop it and go here and no, go there and no, and you're wasting time and you're wasting your years and it's nothing. Alussa sensei pakottaa harjoittelemaan täydellä sydämellä, pakottaa tulemaan ajoissa salille, käyttämään oikeita varusteita, huolehtimaan itsestään. Jos myöhästyy salilta, kenties joutuu istumaan seisassa odottamaan. Ja myöhemmin ei kenties tarvitse enää tätä pakottamista. Mutta alussa sen se joutuu pakottamaan tavallisen harrastajan tekemään kaikkea tätä. If you lead yourself and no one can do the work beside you, the teacher can say, oh, this is the path, this is the way, and he will correct you here and there, but the work you have to do. If you learn how to get out the 100% of everything what you're doing, then you've got it. Opettaja voi ainoastaan niin kuin korjata ja ohjata teitä siihen oikealle tielle. Siinä vaiheessa, kun te itse pystytte tekemään sen 100-prosenttisen suorituksen koko ajan, niin silloin se tekeminen syntyy teistä itsestänne. Se ei enää tarvitse sitä senseitä ohjaamassa, pakottamassa. The dojo shows you that if you serious, if you're not missing a single aspect and you're taking it with all your spirit and all your mind and all your physics, then it's a very good result. Dojo näyttää, että siinä vaiheessa, kun pystytte tekemään kaiken hyvällä mielellä keskittyneesti,
sillä 100%, niin silloin lopputulos on erittäin korkea, erittäin hyvä. And if you used to behave yourself like is expected in the dojo, it's no question that in your work, in your studying, in your social life, it will be exactly the same. Ja jos olette oppinut käyttäytymään tai antamaan itsestänne sen 100% salilla, niin ei ole kysymystäkään siitä, etteikö pystyisi myös käyttämään sitä 100% työssä, opiskelussa, muissa näissä elämän alueissa. If you're taking the best out of yourself, usually and normally, in the training and your training regularly, it will give the effect in whatever you do, because you can't be three persons. If you normally do your best, that's the best. Ja jos pystytte tekemään salilla koko ajan parhaanne, silloin se varmasti näkyy ja vaikuttaa siihen teidän muuhun elämään. Jos teette parhaanne, niin silloin se on aina se paras. If you learn with your development that you're not a mechanic machine, you're sensitive human being that you feel what's going on with the people. If someone needs help, you help. Someone needs a knock, you knock. Someone needs a lift up, and some other need a push down. And you feel it, and you do it. And you know what's the difference between an adult, a kid, a man, a woman, an old, a young, that you understand martial art. Ja jos kehityksessänne opitte huomaamaan, että ihminen on tämmöinen tunteva olento ja oppii antamaan toisille, kuuntelemaan toisia ihmisiä, ketkä tarvitsevat tämmöistä pakottamista, ketkä tarvitsevat kannustusta, keitä pitää niin kuin nostaa, kenen henkeä pitää nostaa, kenen niin kuin hillitä, niin kun oppii käyttämään tämmöistä ja antamaan tällaisia asioita muille ihmisille, niin silloin todella oppii, että mitä on nämä taistelulajit. The more adult in between you know that not everything we dream about is coming through tomorrow morning. Ja vanhemmat meistä jo tietää, että kaikki mitä me uneksimme ei toteudu seuraavana aamuna. But if you want something to come true for yourself, you have to work. Mutta jos haluatte, että jotakin näistä unelmista tulee teille tosiksi, niin silloin teidän täytyy tehdä työtä sen eteen. You have to be creative, you have to be sophisticated, and you have to be very, very positive mind. Ja täytyy olla tämän saavuttamiseksi, täytyy olla luovia, täytyy olla valistuneita, täytyy olla hyvin positiivisella mielen tilalla. Nothing we receiving as a present. And the best we can see it in fighting. Mistake, bop, bloody nose. Mitään ei saada lahjaksi ja parhaiten se näkyy ottelussa. Virhe ja silloin tulee osuma vaikka kasvoihin. The life in life is not always so easy that a little mistake now, I know mistake, I felt it in the sometime, a bit later you recognize the mistake as a mistake. Elämässä ei aina virheen palaute ole välitön niin kuin ottelussa. Kun tulee virhe, niin heti tunnetaan, että nyt tapahtuu virhe. Elämässä virheet saatetaan huomata vasta myöhemmin, pitkänkin ajan päästä. But if you've got the way, you will achieve what you put for yourself as a target. Mutta jos te pystytte käyttämään tätä doota, tätä tietä, niin silloin te voitte asettaa itsellenne tämmöisen päämäärän. Life is not
only good things, it's many, many bad stuff. Elämä ei ole ainoastaan hyviä asioita, on paljon, erittäin paljon myös huonoa. It's just the same in the dojo. Not always you smash someone, sometime smashing you. Dojolla on myös aivan sama. Koko aikaa ette pysty niin kuin hakkaamaan toisia, vaan aina välillä joudutte itsekin ottamaan niitä iskuja vastaan. The ordinary person, if he wish something, want something from life, and he can't make it, or he say, okay, maybe I'm a lower standard person, it's okay, I will stay here, and that's it, and he's not fighting for it. Another person can try in the wrong way, and he will totally be broken down from what he wants, because he don't know which way to get to the point. Tavallinen ihminen, jos hän haluaa saavuttaa jotakin, niin jos ei heti onnistu, niin hän luovuttaa, toteaa, että kenties oli huonompaa tasoa kuin muuten saavuttanut sitä, tai joku muu henkilö voi yrittää aivan väärällä tavalla sitä omaa päämääränsä saavuttaa. But a good martial artist, even if you've been knocked and it's very painful, you will find the courage to continue. Mutta hyvä taistelulajien harrastaja, vaikka tulisi tämmöinen isku, niin silti hän löytää itsestään sen rohkeuden yrittää uudelleen. Because nature is very balanced, life is very balanced. Luonto on hyvin tasapainoinen, elämä on hyvin tasapainoinen. It's very easy when you see a small point in your life and say, it's the worst, it's terrible, everything I'm touching is bad. But if you see the whole thing together, it's a black point, but it's a lot of white points too. On helppo huomata, että jos joku tämmöinen asia on huonosti, että silloin if you check only today is very bad, everything is bad. Eli jos kiinnitetään huomiota, että ainoastaan esimerkiksi tänään jotain tehdään huonosti, niin silloin kaikki elämässämme on päin seiniä, päin mäntyä, kaikki on todella huonosti. Jos me pystytään näkemään se kokonaisuus, nähdään kenties, että siellä on tämä yksi musta piste, mutta siellä on myös erittäin paljon valkoisia pisteitä. And the test of every human being is how he get up and overcome problems. Now sometimes, subjectively, in a subjective view, you think for you is terrible, but he is a bastard, everything he's doing is the best, all what he wants he's got it. But try to see also from his angle, and he sees you, today this bastard it's not so, but yesterday and tomorrow. So basically everyone is the same, the only difference is if you can get out your potatoes from the fire. Jokaisen ihmisen koetus on niin kuin se, kuinka voitetaan vaikeudet. Ja saatatte ajatella sillä tavalla, että minä olen niin kuin huono, tämä ei onnistu minulta, mutta hän on mestari, häneltä onnistuu kaikki. Mutta pitää yrittää ajatella myös sen toisen kannalta. Hän saattaa ajatella, no tänään ei tällä kaverilla mennyt ihan niin hyvin, mutta eilen hän teki todella upeasti. The test in your martial, the test of your martial art ability. Not passing technical exams of that dan rank or another dan rank. It's how you can translate your knowledge to your practical daily life. Taistelutaitojen tämmöinen testi ei ole siinä, että saadaanko joku tämmöinen dan-arvo tai joku muu dan-arvo. Se todellinen testi taistelulajista syntyy siinä, että kuinka tämän ajattelutavan pystyy niin kuin hyödyntämään jokapäiväisessä elämässä. All the, if you've got in your head
all the ability to, from one side, to give pain, from other side, to give happiness and a good word, and from one side, to receive pain without being break down in your soul from that pain, then you've got in your hand the knowledge. Eli jos teillä on käytössänne niin kuin yhdeltä kädeltä teillä on kyky tuottaa sitä tuskaa, vahingoittaa, toisaalta teillä voi toisessa kädessä teillä on kyky antaa onnellisuutta, iloa, kyky parantaa, ja sitten teillä on myös tämä kyky ottaa vastaan kipuja itseänne kohtaan. The aim of what we doing is not to be able to hit harder, or let's say in another way, to hit hard it's really not difficult. Tarkoituksena me ei ole niinku oppia lyömään todella kovaa, tai jos en sanoo toisin, niin se todella kovaa lyömään oppiminen ei ole niinku vaikea. So if your wish is to hit harder, it's really it's, you can lift weights and you can box and you can do I don't know what, run marathon, you will hit hard. You it's not the it's not in our Eli jos tavoitteenanne on vain oppia lyömään kovaa, niin silloin te voitte nostella painoja, juosta, harjoitella, nyrkkeillä. Tämä on niin kuin helppoa. Ja tämä tämmöinen kovaa lyömään oppiminen ei kuitenkaan loppujen lopuksi ole niin kuin tässä meidän, voisiko sanoa, keitossa, ruokaohjeessamme mukana. Martial art preparing us for daily life. And to stand there with happiness and self-fulfillment. Taistelulaji valmistaa meitä jokapäiväistä elämämme varten. Ja siitä elämästä tulisi täydellistä ja te pystytte niinku ilmaisemaan itseänne omassa elämässä. Try to see every single facet in your training. What is the parallel in life? Koittakaa nähdä kaikissa harjoittelun osissa se, että mikä siinä viittaa tähän jokapäiväiseen elämään. And if you need advice, you've got seniors. Ja jos kaipaatte neuvoja, niin aina löytyy näitä vanhempia harjoittelijoita. But they can give only advice, they continue to work instead of. He voivat antaa ainoastaan neuvoja, he eivät voi tehdä sitten työtä teidän puolesta. No one can do the work instead of you. Kukaan ei voi tehdä sitä työtä teidän puolesta. So train yourself and be ready to go through fire. Joten harjoitelkaa ja olkaa valmiita menemään tämän tulen läpi. And then you'll be okay. Ja sitten olette niin kuin ok. Okay, that's about to. Siinä oli doosta. Anyone have a question? Why I started to train karate? It's weird, when I was very small, I always thought about fighting. I want to be a fighter. And then in the age of 9, I started judo. Pienenä jo. Eli mä kysyn häneltä, että jos hän pystyy kertomaan teille, että miksi hän aloitti karate. Ja hän sanoi, että pienenä, ja hän oli hirveän kiinnostunut tämmöisestä tappelemisesta, taistelemisesta. Ja 9-ikäisenä hän aloitti judon. And from age of 12 to age of 21, it's after army in Israel, I trained almost professional full-time judo. Ja 12-vuotiaasta 21-vuotiaaseen, kun armeijan jälkeen Israelissa, niin hän harjoitteli melkein täyspäiväistä judoa. Army in Israel is from the age of 18 to 21, 3 years old.
Ja Israelissa armeija on miehille 18-vuotiaasta 21-vuotiaalle miehille. Immediately after high school you go to the army. Välittömästi lukion jälkeen armeija. And during the army I met some karate people who it was very very beginning of the karate in Israel. Ja armeijassa hän tapasi joitakin karateharrastajia, jotka oli aivan näitä aloittajia Israelissa karaten osalta. And for future I put in back of my head that once I would like to kick and punch because also it's important not only wrestling and this and I remember it. Ja hän laittoi niinku korvan taakse tämän karaten, koska hänestä niinku tuntui, että on myös hyvä oppia lyömään ja potkimaan. Ja ainoastaan vain niin painimaan tekemään judoa. And then after army I was a principal of the like a high school but for children who came to Israel without parents in a high school age and they was alone in the country in a college. Ja armeijan jälkeen hän oli rehtorina tämmöisessä koulussa, joka oli tarkoitettu lapsille, jotka tuli niin kuin ilman vanhempia Israeliin. And I took them for a tour to a very ancient Roman town in Israel called Caesarea. Ja hän vei näitä oppilaitaan tutustumaan tämmöiseen hyvin vanhaan roomalaiseen kaupunkiin Israelissa. And I went with the group and I saw a person walking around with someone that I knew. He was one of the karate people that I met during the army and he had a visitor from South Africa. Ja siellä kierroksen aikana hän tapasi yhden näistä armeijan tutuista, joka oli harjoitellut karatea. Tällä armeijan ystävällä oli mukanaan joku vieras Etelä-Afrikasta. Introduced us and we started to talk. Hän esitteli heidät toisille ja he alkoivat keskustella. And this conversation lasted about 5 hours. Ja tämä keskustelu kesti noin 5 tuntia. Now this guy was a head all, of... All your students waiting at the time. No, no, I send them with the bus back. Lähetti oppilaat bussilla takaisin kouluun. And this person was the headmaster of the school that I belong today. Ja tämä henkilö oli tämän karatekoulun päämies, johon hän edelleen kuuluu. And the, it's a very deep and very personal talk. It's you know, it's like a dream that's from nowhere you suddenly meet someone and how it's coming to that point. But the main point in this meeting was that I suddenly realized what the difference between sport that's also limited by age. Then I was 22 years old and it was clear that how long I can do sport like judo, 28, 29, maybe. Ja keskustelu oli hyvin tämmöinen syvällinen ja henkilökohtainen, mutta tärkein kohta siinä oli, että hän niinku ymmärsi tämän eron urheilun ja tämän taistelutaidon välillä. Urheilu muun muassa niin riippuu iästä. Hän oli silloin 21-22 ja alkoi jo huomata, kuinka kauan hän pystyy enää sitä urheilua jatkamaan. In this conversation the master explained that martial art is for life and sport is very limited by your physics, by your age and many other factors. Ja mestari selitti, että tämä taistelutaito on koko elämää varten ja urheilu on hyvin riippuvainen omasta kunnostanne, iästä, monista muista tämmöisistä seikoista. And by the end of the meeting he said, I think I will see you anyway if you've got enough money. You can save enough money for flying over to South Africa. You
welcome to be a learner instructor, what in Japanese called uchideshi, for 2 years. And don't worry about anything, only a return ticket, and that's it. Now, ja mestari selitti hänelle, että jos hän haluaa, tai hän on valmis ottamaan hänet vastaan Etelä-Afrikassa, että jos hän pystyy säästämään rahat lentolippua sinne ja takaisin varten, niin hän on valmis ottamaan sinne tämmöiseksi uchideshiksi, joka tarkoittaa tämmöistä avustavaa ohjaajaa salilla 2 vuoden ajaksi, ja hänen ei tarvitse huolehtia mistään muusta kuin tästä lentolipusta. Hän on niin tervetullut tänne Etelä-Afrikkaan. Now also I had an invitation from Anton Hissing, who was in those days the world champion, an ex-world champion of judo at the academy in Holland. But I decided to go to South Africa because it's English and Dutch is different. I decided it's not, the decision wasn't in clear mind that I know exactly all reasons, but I decided to go to South Africa. Ja hänellä oli myös kutsu saapua tämän Anton Keisinkin, joka oli tämmöinen judon maailmanmestari, ex-maailmanmestari, ja oli kutsu saapua hänen luokseen harjoittelemaan ja opiskelemaan. Ja hän päätti kuitenkin mennä tänne Etelä-Afrikaan osittain kielen takia. Etelä-Afrikassa puhutaan englantia. Tämä päätös ei kuitenkaan ollut mikään selvä. Tämä olisi ollut todella hyvät niin kuin perustelut päätöksellä mennä Etelä-Afrikkaan. So I went to South Africa and to be uchideshi. Okay, how I know what's to be a uchideshi was to be a learner instructor. I started to read books and I asked people. Most of the people said who are involved in martial arts, they said, I heard something, but it's not existing anymore. It's no one doing something like this. It's crazy. It used to be a personal student of a master. Now I heard it. Wonderful. I'll be a friend of the master. We'll live together. Big life. Hän alkoi lukemaan paljon kirjoja, että mitä on tämä uchideshi. Ja kyseli tuttavilta, että mitä tämä tarkoittaa. Ja he sanovat, että he ovat kuulleet sen joskus, mutta se ei niin kuin ole enää, sitä ei ole enää olemassa tätä käytäntöä. Uchideshi on niin kuin opettaja, henkilökohtainen oppilas, ja hän ajattelee, että hän on niin kuin opettajan tämmöinen ystävä ja harjoittelee siellä. And I read some books, oriental books, English of course, Portuguese, and they said, it's a personal student and he's leaving the dojo and he's not getting out of the dojo and he's full time only studying and he has to clean, you know, all the stories that for 3 years you're cleaning windows and then he teach you this and another 20 years with a long white beard you come home and you're a big master. This is about what I knew to be a, but I said, okay, I've got 2 years for it and okay, let's see what's going on. Ja hän luoskeli näistä kirjoista, että tämä uchideshi on tämmöinen henkilökohtainen oppilas. Kaikki nämä tämmöiset jutut siitä, että ensin 3-4 vuotta pestää esimerkiksi ikkunoita ja tämmöistä, ja sitten mestari näyttää jonkun tekniikan, ja sitten muutaman 10 vuoden päästä valkopartaisena miehenä sitten palaa mestarin luota pois, ja on sitten tämmöinen itsekin mestari siinä vaiheessa. Tämä oli niin kuin kaikki, mitä tiesit tästä uchideshinä olemisesta sinne lähtiessä. Okay, to cut it a bit short, and 2 years in South Africa I really was eating, sleeping, living and doing all my everything, all my life was a dojo. I didn't went out and only I lived there. Now the headquarters of our system is a farm far away from the city, it's 400 km from any town. It's a beautiful place and every couple of weeks I went there with the headmaster and the normal life, it was in a main dojo. It's about 8, 9, 10 hours training every day and it started with morning sessions with two very high-ranked instructors, it's called instructors training, and then
everything that in that dojo, everything of that dojo's daily activity, I was part of. Ja tämän kahden vuoden ajan, mitä hän oli täällä opettajan luona, niin hän söi, nukkui, eli täysin niin kuin tätä harjoittelua karatea sen kahden vuoden ajan. Tämä hänen mestarinsa pääpaikka on semmoisella farmilla Etelä-Afrikassa 400 kilometrin päässä niin kuin lähimmästä asutuksesta. Ja siellä niin kuin, what else did you say? Ja kaikki elämä oli tosiaan siellä dojolla sen kahden vuoden ajan. And I was there for 2 years and I came back as a qualified instructor, Shodan, first time. And I went through a lot of very, very traumatic experiences. But after some years that I've grown up a bit more, I realized that without those traumas, I will be never able to understand or to be what I become. Ja kahden vuoden kuluttua hän palasi sitten sieltä dojolta tämmöisenä valmistuneena opettajana ensimmäisenä damina. Hän oli joutunut käymään läpi joitakin hyvin traumaattisia kokemuksia. Nyt myöhemmin muutamien vuosien päästä hän niin kuin kasvaessaan tajusi, että ilman näitä traumoja, näitä kokemuksia, niin hän ei olisi ymmärtänyt niin vahvasti näitä, mitä tämä karate do ja nämä taistelulajit on. And in the last 9 years, I've got my own Uchideshis. First of all, I had Israelis, of course, and I had students from Hungary, Switzerland, South Africa. They came to be my Uchideshis, and they're teaching in various places. And it's really not an easy way to learn, but to be anyone who wants to be professional in martial art is the best way, the fullest way I know to become. Ja viimeisemmän 8-9 vuoden aikana hänellä on nyt ollut omia Uchideshejä. Ensin israelilaisia, sitten Unkarista, Sveitsistä, Etelä-Afrikasta. Ja se on erittäin kova tapa oppia tämä Uchideshi, mutta hänen näkemyksensä mukaan tämä on niin kuin täydellisin tapa oppia ammattimaiseksi taistelutaitojen opettajaksi. About the dough, we were saying that you have to get the courage and the inner strength to go through fire. Uchideshi is going through fire. Ja dosta puhuttaessa oli esillä, että täytyy löytää tämä sisäinen rohkeus ja voima mennä tämän tulen läpi. Ja Uchideshina oleminen on menemistä tulen läpi. That's about it.